mahtavaa. Siis täällä me ollaan kohta viikko oltu täällä Örön saarella. Ja aivan mahtavaa, Jaska, että mä en olisi ikinä uskonut, että mä voin niin paljon kuulla kaikkia asioita perhosista ja niiden eliolosuhteissa. Muun muassa perhosista ja kaikista muistakin. Mutta hei, voit sä kertoa nyt, mistä sä oikeastaan tulit tai mikä se sun tuntemus oli? Mä oon Luonnontieteellisen keskusmuseon museomestari, eli pääkalon paikka on hotelli Presidenttiä vastapäätä. Siinä yliopistorakennuksia. Hienoa, eli siis me ollaan täällä WWF:n talkooleirillä oltu ja me ollaan monta päivää täällä nyt jo noita katajia kiskottu tuolta pitkin metikköä ja mäntyjä ja muita. Ja sillä me saadaan se, ollaan saatu sinne niin kuin tasasta, niin mikä se tavoite, että jos ajatellaan 5 vuoden päästä, niin millä lailla se sitten on erilaista kuin nyt? No enemmän tätä, mitä on tässä meidän ympärillä. Ajuruohoa ja keltamataraa ja kukkia ja mehiläisiä. niin, että kukkia ja mehiläisiä. Joo, että kaikkihan me niinku, jokainen melkein luulisin niin, puhun nyt muiden suulla ja silmällä, mutta musta ainakin on kivempaa, että on enemmän vähän tätä väriä ja diversiteettiä kuin pelkkää katajaa ja mäntyä. Et mun mielestä niiden viljelyyn on Suomessa uhrattu jo aika paljon hehtaareja. Niin. Että meillä on niinku enemmän väriä, kauneutta ja se on niinku se. Joo, ja siinä sivussa diversiteettiä. Tämä Öröhän on Suomen mittakaavassa niinku käsittämättömän kontrastisen niinku hieno luonnoltaan. Ja täällä on yksi sen paikan ominaispiirteitä on se, että monet näistä elinympäristöistä, jotka on uhanalaisia ja harvinaisia, on hyvin suuria. Ja se on aika semmoinen luonteenomainen osa Örötä. Ja puhtaasti nämä pinta-alat on se suurin syy, minkä takia sitten uhanalaisten lajien määräkin on suuri tässä saaressa. Ja tämmöistä paikkaa tietysti kannattaa ruokkia niin kuin sillä, että sitä tulee yhä enemmän ja enemmän, koska sitten tämän tyyppisen saaren niin kuin se hyönteisfauna ja no ainakin se nyt, niin se myöskin heijastuu tälle ympäröivälle saaristoalueelle ja ehkä auttaa niitä hieman pienempiä elinpaikkoja säilyttämään sitten myöskin diversiteettiä ja niin, eli ne voi sieltä hyppiä. Eli ne voi niinku hypätä sitten täältä isommalta saarelta tonne pienemmille. Joo, ja tässä on vähän semmoinen niinku juttu, että on kustannustehokasta, jos pystyy niinku jollakin alueella niinku tekemään mahdollisimman paljon hyvää luonnossa, että se myöskin sit näkyy tehokkaammin, että se elinympäristölaikkujen pienuus on usein se suurin ongelma. Hienoa, eli siis me ollaan oltu täällä hyvällä asialla ja kiitoksia siitä, että me ollaan saatu tuolla niinku lompsia pitkin olla. Me ollaan itse asiassa aika paljon tuolta niinku päästy lompsimaan sun perässä ja kuultu kaikkia juttuja, mutta hei, kerro tällainen, joka tuntee niinku kaiken täältä luonnosta, niin millä lailla luonnossa voi rentoutua vai tuleeko semmoinen fiilis vai onko sitä koko ajan tarkkaavainen? No itse asiassa tätä on niin kuin tieteellisestikin tutkittu viime vuosina ja todettu, että kun ihminen näkee niin kuin monipuolista ja luonnontilaista kasvillisuutta niin ympärillään, niin se vaikuttaa rauhoittavasti ja rentouttavasti niin kuin yksilön, laukaisee stressiä sillä tavalla. Ja siinä on, niin kuin, siihen liittyy ei pelkästään silmiä hivelevyys, mutta myöskin niin kuin mitä kuulee ja miltä tuoksuu. Ja siihen ympäristöön me alun perin ollaan joskus miljoonia vuosia sitten synnytty tai ajauduttu. Eli siis toi tarkoittaa sitä, jos mä niinku käännän, että onko se sitten näin, niinku, että ihanaa kumppani voi kotona paremmin, koska itse on stressittömämpi ja hyvinvoivampi. Niin, toivotaan näin. Hienoa. Kiitoksia sulle, Jaska, tästä haastattelusta ja tsemppiä ja menestystä näihin hankkeisiin. Ja tosiaan niin kuin munkin puolestani, niin kiitoksia. Mun mielestä te teette todella hienoa duunia täällä. Ja toivottavasti pääsette katsomaan omia kättenjälkiä myöhemmin. Että joo. Ilman muuta. Kannattaa tulla tarkastamaan. Nämä lantaasit, mitä on saatu aikaiseksi. Hyvä, hei. Kiitoksia sulle näistä. Eli pysytään Katankaistalla tämmöisiä tällä kerralla. Moi moi!